Aattoaamu. Pukki liikenteessä. Lunta on satanut ja pakkasta on kohtuudella. Käänny oikealle. Navigaattori neuvoo kääntymään oikealle sitkeästi punaisista välittämättä. Näin tehdään taksit liikenteessä pukin lisäksi. Olemme juuri parhaillaan Koivistonkylän Ritoilin kautta kohti Hallilantietä matkalla määränpäänä Korvatunturilta kohti metsäistä Tamperetta. Näillä mennään. Ja pienenä vinkkinä, joulupukkipalveluun ei kannata soitella aattoaamuna. Pukki on silloin jo matkassa ja niin kuin muut ovat lumitöissä. Ei muuta kuin oikein hyvää joulua valkoisen Suomen valkoisen joulun merkeissä. Yhteystiedot ja tiedustelut hyvissä ajoin marras-joulukuun taitteissa jatkossa. Kiitoksia teille. Yhteystiedot videolla ja blogissa.